Niin, tervetuloa mediatilaisuuteen. Veikkausliigaottelu FC Haka. KTP päättyi kotijoukkueen 2-0 voittoon. Ja otetaan kommentit ottelusta. Aloitetaan KTP-päävalmentaja Juha Malinen. Minkälaisia ajatuksia? Joo. Nyt sanotaan, että niin kuin puolitoista peliä, niin me ollaan oltu hyvin, hyvin kartalla näissä peleissä ja ollaan pystytty näyttämään joukkueelta, taistelevalta joukkueelta. Edelleen sillä tulee harmittava helppoja virheitä. Eka puolen aika, niin siinä oli keskialueella liian helppoja virheitä ja hyökkäyksiä ja sillä lailla liian lyhyeksi ja vastustaja pääsi sitä iskemään. Toisella jaksolla pystyttiin tietenkin painetta luomaan selkeästi enemmän. Se oli luonnollista, mutta me pystyttiin se tekemään. Joukko teki aivan äärettömästi kyllä töitä, mutta niin kuin laadukkaiden maalintekopaikkojen saaminen on kyllä tosi vaikeaa. Että tällä hetkellä meillä on hyvin työteliäs joukkue, joka kyllä on valmis laittamaan kaikessa Kotkan veikkausliigapaikan eteen, mutta laatupaikat on liian harvoissa hartioissa on tässä joukkueessa yleensäkin tuo maalinteko vastuu ja jos he ei pysty ihan parhaimpaansa, ihan terävämpäänsä, niin meillä on haasteita, mutta joka tapauksessa niin mä näen kuitenkin sen valoisan puolen tässä sillä lailla, että tänään me oltiin koko peli oltiin mukana tässä tapahtumassa. Edellinen peli, niin me ensimmäinen vartti oltiin täysin ulkona ja sitten korjailtiin sitä ja oltiin toinen jakso hyvin mukana. Mutta että jo ennen peliin lähtiessä niin tiedettiin, että joka tapauksessa meidän täytyy Mariehamina pelata hyvin ja se peli meidän täytyy voittaa. Ja nyt on oikeastaan niin kuin tämä tavoite on vaan niin kuin hyvin kirkasta. Mariehamina täytyy voittaa. Tämä työnteko pitää jatkoa. Usko ei saa meillä yhtä jäädä takavarikkoon. On vielä pystyttävä parantamaan. Meidän pitää olla vähän parempia. Joo, oikeastaan tiivistikin jo piti kysyäkin, että teillä on joka tapauksessa iso peli sitten vielä viimeisenä kotona IFK Mariehamnasta. Joo, siinä oli tietenkin erilaisia spekulaatioita. Jos kaikki olisi mennyt ihan nappiin, niin tässä olisi voitu niin kuin sen ottelu. Mutta se oli pieni todennäköisyys. Todennäköistä oli jo ennen peliä, että Mariehamnan peli on meille äärettömän tärkeä ja nyt se on äärettömän tärkeä peli. Ja me mennään pisimmän kautta tässä, mutta edelleen usko on vahva siihen, että me pystytään tekemään asioita vieläkin paremmin. Tänään esimerkiksi, nyt kun me saatiin Johannes Laaksonen tähän kentälle, niin ehkä pikkusen etsiskelyn jälkeen, niin hänestä tuli meidän joukkueen selkeä hahmo, että jos noin vakuuttavaa peliä pystyy hänen ympärillä sitä pelaajat tekemään, niin lopputulos on armollinen meille. Yes. Eli äärimmäisen tärkeä pelaaja myös siihen viimeiseen otteluun. No ehdottomasti, yes. Ehdottomasti. Kiitos. Mitäs teemme sitten? Minkälaiset? No ei, ihan tyytyväinen puolustettiin myös ihan hyvin, että mekään muista kauheasti, että auto olisi joutunut seiviä tekemään. Ja ehkä yksi syy, miksi Kotka pysyi niin hyvin mukana pelissä, että me tehtiin huonoja ratkaisuja niistä hyökkäyksistä. Me päästiin antaa sitä viimeistä syöttöä aika hyviltä paikoilta, mutta joko se laukaus tai se viimeinen syöttö oli vähän heikkolaatuisia tänään. Mutta jätkät painoi kyllä hommia, me haluttiin selkeästi viimeinen kotipeli niin palkita kotiyleisö voitolla. Ja se oli ihan solidi suoritus. No mites sanot ton puolustuspelin, niin sitä läpi kauden moneen kertaan joudut toisteleen, että puolustuspelaamista on harjoiteltu. Ja sanotaan, että varsinkin nämä kaksi viimeistä kotiottelua, että Lahti ja KTP, niin se on toiminut. Että vastustaja ei ole kauheasti päässyt vaarallisille maalintekopaikoille. Mikä tai mitkä on ne ratkaisevat tekijät, että se nyt sitten lopulta löytyy avain siihen Hakan puolustuspeliin? Niin, no aika myöhään se löytyi, jos se laskettiin kahdessa viimeisellä pelissä, mutta kyllä me ollut suhtko tyytyväinen pikkusen aikaisemmin, että tietenkin, jos katsoo meidän päästettyä maalun, niin aivan liikaa ja sen takia me ollaan tässä alemmassa loppusarjassa, se on ihan selvä homma, mutta semmoinen koko joukkueen ymmärrys, Haikmussakaan on ollut erittäin hyvä hankinta meille maissa koulutunut siihen keskikentälle järkevyyttä ja taitoa, niin tämmöisiä pieniä asioita, mutta ehkä se roolitus ja sen oman roolin ymmärtäminen on niin selkeästi parempaa. Mun puolesta kiitos. Mites löytyykö sieltä paikalla oli josta lisää kysyttävää? Aika kattava se tuli selvästi. Kaikki vaan pyörittelee päällä. Selvä. Tää oli sitten tässä näin. Kiitos molemmille ja varsinkin Juhalle tsemppiä siihen viimeisen matsiin. Kerkeekö kysyä viimeksi bonuskysymyksen, niin minä kysyn myös bonuskysymyksen. No, tarvitsetko tietoa jatkosta?
sen verran vielä, että ulkopelin jälkeen on työtön. työnhakija. Kiitoksia. Kiitos.